minä tölen. Oho, mä tein aika viljennä tuon kuopan. Jaa, ja nyt on kuitenkin... Mä en nukku. Nyt on kuvauskin päällä, muuten. Hyvä se päällä, jee! Mä oon täällä siis täällä meidän humeilla. No, mä oon täällä mun kaivoksessa, mikä kaivettiin. Ai ootko siellä? Joo, joka kaivettiin ylös. Ai ootko meidän kaivos? En mä tiiä. Hei, mä kuulen lampaa. Oli sulla villaa. Ootko saanut tehtyä kaksi sänkyä? Joo, mä tein springistä. Mulla olisi muuten ollut 4 villaa. No, tehdään niistä jotakin. Tehdään mattoja. Joo, tehdään mattoja. Se on hyvä juttu. Mä hakkaan näitä lehmiä, miksi en käytä miettä. Tää on vähän pihviä. Elas on aika vähän juttuja. Niin, mistä tää olee? Tämä on... Ajo. Ehkä. Haluatko sitten näyttää meidän talo? Joo. Tää on tosi hieno. Tosi hieno, joo. Joo, mä otan nyt tän poikki. Tehdään parempi talo. Mulla on koplettone aika hemmetysti. Hei! Mä löin sua arkulla, löin muakin arkulla. Mulla on arkulla. Sujana tänsi. Meillä on kato 4 arkua. Joo, mulla on koplettone, mä voin laittaa. Hei kato, me saatiin Hei, tehdäänkö se nether tänne? Joo, mulla on 14 obsidiania vieläkin mukana. Mä tein flinted steelin. Mitä se tehtiinkään? Mä aina unohdan sen järjestyksen, että mitä se tehdään. Niinpä. Oota, mä tein puukuokan. Aa, mistä toinen sai? Aa, tässä on pari sänky. Mennään vaan nukkumaan. Tää on mun sänky, missä mä en nukkunut. Ota naama. Ota naama. Joo, nyt tulee. Mieti, että tossa tulee creeperi räjähtää, kun me nukutaan. Hei, katsotaan, kun aurinko nousee. Hei, kiipetään tonne katolle. Tehdään sitten tänne torni, kun aurinko nousee, eikö mä? Joo. Otetaan nää puut tästä poikki. Mä tein jo torni. Ei. Tein. Aa, hieno aurinko. Moi. Ei ois muuten pitää tehdä tätä vellistä, koska se tipahtaa helposti. Ei, me tipahdan. Toivottavasti tää ei pukaa silleen, että mä tipahdan helvetistä pois. Tai silleen... Ei, mä haluun pois jo. Mulla ei oo lapioo. Nopeemmin. Hieno aurinko. Ei, et jätä mua tänne. Mulla ei oo lapioo. Ei, kato, meillä on aika paljon flintistiiniä. No niin. Mulla on 5. Ota vaikka flinttiä siitä ja rautaa. Päästä mut pois täältä. Rauta. Mä teen lapio. Hakkaa sillä lapiolla mut pois täältä. Hei, odotahan nyt. Odota. Mitä? Mitä nyt taas? Mä näen sut. Hei. Okei, mä hakkaan itteni pois täältä. Ei tehän, siistitäänkö se tää pihaa? Hä? Siistitäänkö se tää pihaa? En tiedä, mutta ei oo oikein. Ei, mitä? Mä oon seinässä kiinni, mä tipaanin seinässä. Toi sun on pakko nähdä video. Me haluatte ota. Toi sun on pakko nähdä videossa kyllä. Mä oli tarrautuneena seinää, kun sä hakkasit. Sitten vähän tipahdin siitä seinästä. Silleen asteittain. Ihan kun mä oisin ollut blogin päällä.
tätä... Laitan tätä rautaa tänne tulemaan, mutta mulla ei kovin paljon hiiltä. Me laitetaan puuta sinne. Joo. No. Joo. No niin. Kunhan nää tulee vielä kaksi aeroneja, niin mä teen rautakirveä ja me hakkaa puuta, että saadaan polttoainetta tähän. Mitä tehdä tota puulapio? No ne. Puulapio. Hakataan tää lattia tehdään. Tai mä luulin, että mä tein rautamaton. Mutta se olikin painotettu painelaatta. Tää lumipallo ei mene tässä tai mitään. Mitä se jes? Mä asun! Ai! Leittä mua. En. Heititte lumipallon. Häh? Heititte lumipallon. Heitä lumipallo mua päin. Heitä lumipallo. Mä teen meidän talluun. Läpy! Okei, ne ei pysty taputtaa. Tehdäänkö mistä tuo? Tehdäänkö kuusilankuista toi lattia? Joo. Vois olla hienompaa tästä raakapuusta, mut se on aika kallista. Niin. Mutta tiedätkö mistä mä tiedän, että milloin me ollaan kuvattu joku puoli tuntia taas? No, sitten taas on levytila lopussa, niin sitten taas voi lopettaa. Joo. Haluut säkin muuten rautakirveen? Voin mä. No, mä teen tuon. Oho, tää meni vähän pienen. Siinä. Tää siinä. Siinä 24 tuli täällä. Miten me ollaan... How we are supposed to get over the mining place? No mut tästä pääsee tänne alas. Niin, mut äsken ei pääse. No tehdään tästä semmonen, että tää lähtee tänne. Mä keksin. Laitetaan tähän. Tota... Tällään. Tätä puuta. Parasta puuta. Kato, tehdään tällanen. Se on leveämpi. Joo. Hyvä. Siis mä laitan vielä tähän puita. Tähän puuta. Ah, puut vuotta. Eikä hienoa. Ja lattia. Eikä hienoa tommonen mistä kaari. Mistä nää lattia? Tommonen hieno kaari. Tai tommonen. Mut joku tos kyllä nyt kusee. Mä en oo varma ihan mikä. Se ei oo symmetriinen. Jotain mitään. Katotaan miten. Ei kato, mä hakken sitä glowstonea ja laitetaan siihen sivulle sitä niin, tohon. Mä tajusin. Meidän pitää tehdä. Ja sitten laitetaan sitä yhtä, mitä niitä, mitä netherit on niitä yhtä. Vai? Ei kun sitä pikkiä vai? Niin. Mä tarvitsen vähän lisää. Tai niitä kun niitä paistaa kyllä. Uunissa. Mä tarvitsinkin just lisää vähän tota. Näin. Se on hieno. Mut sit tehdään tohon semmonen nouseva katto. Se katto on myös tässä. Niin. Mut ihan ensin laitetaan ruokaa paistumaan, koska mulla on nälkä. Laitan sinne lisää puuta. Minun ruoka. Minun kakkaruoka. Ai niin, on nää porukka. Minun roskaruoka. Mitenkö nää portaat tehdään? Ai niinku kiviportaat. Niin tai miten nää tehdään? Silleen ihan krähtätään kiviportaat vai mitä sä ajattelet? Vai haetaanko netheristä sitä yhtä mitä kolme? Niin joo, tehdään niitä brikkiä tätä rappusia. Monta sulla on niitä? Obsidianeja. Obsidianeja vai? Nyt pitäis vie vähän tonne päin tätä. Tää meni vähän pieni. Eikö? Ei kai se ajatte, jos tää on tässä. Sillähän mä just ajattelin sen.
Se on just hyvä silleen. Tehdään tälleen näin. Tehdään toi kattokin. No joo, olis se hyvä. No nyt tää menee no, tälleen tätä kattoa. No se on hyvä, että tulee. Tehdään tota... Mä ajattelin jo... Mä korjaan mun pikkiin tälle. Tässä kyllä menee aika paljon puuta, mutta tätä raakaa puuta, mutta... Mutta se on hieno. Virttika. Eihän. Tää on vaan tukia. No niin, tommonen katto, eikö oo hieno? Mä näin itteni muuta tavalla. Siellä on muuten ruokaa sulle tuolla kurmassa, kun sulla on nälkä. Tätä pitäis vähän leventää. Oota, mä käyn tappumassa pari lehti. Täällä on ruokaa. Kolme paikkaa täällä. Mä tappaan vähän, että me saadaan edes ruokaa. Mihin sä nyt sen hävisit? Mä antaisin sulle vähän paisteja. Eiku on mulla ruokaa? Mulla on 6 paistettua porsan kynnystä ja 2 paistia. Jaa, mulla on 3 paistia. Niin mä löysin lehmiä ihan hitosti. Niin, niitähän löytyy. Ne on. Mä kerään näitä vähän. Keräät vähän lehmiä. Nahkaa on mulla. Aa, mulla on 1 nahka. Mahtavaa. Tadaa. Tää ei nyt oikein mee. Tää ei nyt oikein mee silleen, mitä sä käytit. 5 raahaa pihviä. Puolen lehmä. Mutta täällä on hakattu jotakin paikkaa. Mitä mee? Niin, tehdäänks ikkunat meidän talloon? En tiedä. Mä ajattelin, jos noi tota... Tiedätkö noi... Välit. Tai siis tää, no sun pitää itse tulla kattoo noi seinät tosta kaivosten puukatosta. Niin ne vois tehdä lasista. Mä löysin kammipuun. No. Hakataan. No hakataan vaan, siitä vois saada ihan hyvää aineita. Niin mä otan näitä kuusen taimia tai näitä mulla mitä. On... Siis tampi no, taimia, niin yksi. Tehdään niin. Joo. Tehdään mitä? Niin kun otetaan, tehdään näistä puu, näitä tammeja. Tai mitä nää tammentaa, niin farmit. Aa, puuparmi. Tehdään tästä, koska tää on tosi parempaa. Ei, ei näin. Mä oon pitää tehdä. Tehdäänkö eri värisiä mattoja? Joo, miksei. Tää on kyllä ne tehdään kyllä jossakin muussa tosi. Mulla on 4 tammentaimia. Aa, mä yritän pistää tätä meidän taloa tästä, että tuli symmetriseksi. Mulla on 5 tota on yhtä hyvää puuta. Olispa plainko. Okei, mä luulen, että on nyt aika hyvä. Joo, en mä näe, mutta mä oon... No niin joo. Tommonen vois olla ihan... Mihin sä ne sängit muuten? Mulla on ne inventorissa. Joo, mä saatte lisää vielä tota... Hei, laita testit maahan johonkin, mihin, missä ne on hyvät. Ai, mä jäin tähän kiinni! Tota... Otetaan tää hei, pois. Hei, vien vähän tänne päin tätä talloa. Ai... Koska tuo on ohi. Ja sitten ai, tätä vien tätä. Me vaan tätä. No, hei, tähän soihun kohdalle tuota ja sitten tätä tänne. Tänne tän taloa. Mä tuon. Jääkö meille semmonen hieno huone? Joo. No, hei, tähän kaksikerroksinen huone. Siis kaksikerroksiset säännöt. Joo. Semmonen... Semmonen kerrostanki. Niin. Metseriin muuten otetaan vähän lumipalloin mukaan, koska lumipallot tappaa noita laatuja ja tiesitkö? Joo. Hei. Jos tulis en... Meidän pitää tehdä muuten niitä kirjahummia. Tää on 5 lisää, mutta ei tänne päin mahu enää lisää levennystä. No. Niin. Kyllä tänne mahtuu, mä tein vähän tilaa tänne. Viittis tähän hakata ton puun tästä. No one last.
Ai minkä puu? Nastun puu, joka ei kestä. Ai tämä? Joo. Okei. Okay. No niin, me tarvitaan keriitsimme, sillä me saadaan tästä. Lekkiä saadaan. Vien tätä vielä tänne. Ei. No, ei sitten se homma. No, joo, ei vie, koska tossa on tota yhtään kattoa. Tähän pitää hakata tässä. Niin. Okei, tänne 5 kertaa, eli 1, 2, 3, 4, 5. Aika hyvä tämä. Tehänks muuten meille 3 kattoa? En tiedä, katsotaan nyt edes, miten me saadaan edes katto tähän hommeliin. Joo. Irti alkaa. Ei. Meidän pitää nukkua. Come on. Oho. Muota. Mä saan nyt irtiä tästä. Se menee yöksi. Tää lakittaa jotenkin. Mä sain. Nyt mä sain irtiä. Noniin. Nyt pitäis irti siitä. Rikoo tän kuopan. Nyt katso mitä mä teen meidän talloon. Jee, hieno päätin. Hei, tää muuten vois tehdä tähän farmiin tommosen pienen. Tommosen rivin tähän. Pienen rivin. Niin. Älä riko sitä kuokkaa vielä. Älä. Me tarvitaan sitä. Jotka on ensin. No tehdään kivi tai ja mulla on vettä siinä. Ja tän. Voidaan tehdä pikku farmi tähän tämmönen. Tosi pieni, no kuitenkin. Niin. Tehdäänkö vaikka 3 levää? No, tehdään ainakin tuonne ulos näitä tammia. Kyllä nyt lagittaa jotenkin. Ei saa edes tai liiku mihinkään. Riittaimet out. Mitä? Miksi? Can't reach server. Jaa, sillä meni. Okei, katsojat. Nähdään kohta taas. No niin, täällä taas katsojat. Ja muuten tehdäänkö tästä farmista tota semmonen 3 leveä, että tässä lähtee taas kuulattia. Niin, tehdään tota tammikuulattia. Oota. Vedet tänne keskelle. Ja vesi pysyy kaana. Nytti. Taasko sulla meni netti? Näköjään. Nähdään taas kohta mun katsoja. Ja terve taas katsojat. Ja tässä ollaan taas. Ja miksi mä seisoin puun alla. Niinku. Silleen. Joo. Tota, niin, vesi pitää tehdä keksejä jossain vaiheessa. Vesi siihen. Laitetaan vähän lisää vettä vielä. Mistä on mitään vettä? Vettä! Hän? Aavikolla on. Tässä heti kun aavikko. No. Mä en kyllä tiedä missä se aavikko on. Tuolla on jungle. Meidän talon. Täällä löytyy vettä. Mä näen sen tuo. Täällä on vettä. Pitääks hän lopuun tuon vesi? No, mä saan sen nyt, kun mulla on tää vielä yksi täällä näitä vetiä. Ei tehdä sitten, tai no, oikeesti ton farmin vois tehdä tonne ulos. Ei jättää, tämä on hyvä farmi. Ei se jäätyy, katto heti siihen. Siihen heti katto. Te katto siihen äkkiä ennen kuin ne jäätyy kokonaan. Hei, miksi sä lyöt mua? Ei tähän. Miksei? Mä en tänne muuten mahu mitään. Mä olisin just tehnyt semmosen hienon talon. Jaa. Niin ne ois tullu hyviä paikkoja. Mulla on muuten puolikas heltti. Ja te ees viittis hakata mua nyt. Ei. Et. Et hakkaa.
Onks tää mitään ruokaa, jos aimulla on mukana? Ai jaa, jes, ne on kasvanut. Haluut sä tota yhden paitsen? Ano, että tarvitse vaan. Eiku mulla on. Mulla on ruokaa. Kiva. Tollanen iso puu tossa. Nois. Mä nukuin äsken. Nukuin? Miten niin? Niin, mineessä. Joo. Tai sit tavallaan toista päivää. Ei jaksa nukkua, on liian väsynyt nukkumaan. Minne me tehdään se Nether-portaali? Ai Nether-portaali minne? Ai. Niin, minne? Tehdään se tähän johonkin tähän. Jaa, mä teen tähän. Onko tämmönen hyvä paikka, että olis niinku tässä sitten? Joo. Onko on, mutta melua on muuten aika paljon. Kato, kun mä teen tämmösen semmosen keittiön, missä on uuden semmonen ruokakaappi. Aa. Tää on kaks tämmöset ammukaimia. Tohon. Tää metsä pitää, nää kaikki muut pitää. Näin, se on valmiit. Se on valmiit, jee. Yeah. Mä sytytän sen. Palaamaan. Niin, sytytetäänpä. Vam! Se on valmiit. Älä vielä me. Sulla ei oo varusteita. Hei, mennään kattoo sinne. Mä menen kattoo. Oota. Ei, se on tavaraa. Mä käyn täällä katselemassa paikkoja. Jaa, no. Tää me löydettiin heti tota Nether-paskaa. Tai tätä... Mitä tää... Hornan? No, kun me kuitenkin tarvitaan. Tuppa katto mikä paikka. Tää on ihan kiva. Tuolla Nether-kystallia tai kvarttia. Mä menen nyt sinne kotiin. Joo, me tarvitaan tää testi, johon me voidaan laittaa meidän tavarat. Tai nää timanttihakkuu mä pitkis oikein ottaa mukaan. Hyväpä! Mitä helvetissä me ollaan? Okei, tää rikotaan. Vai mitä? No, katsoja näyttää siltä, että pintalaja ei vastaa, joten päätetään tämä episodi vaikka tähän, ja muistakaa tykätä ja silleen, eli joo, nähdään sitten myöhemmin joskus silleen, niinku, no joo, no, se homma.